Huomenta. Ei ole ihan hetken kerennyt tässä videoita puhustelemaan, että on ollut talonmaalaisprojektia tuossa ja kaikkea muutakin hässäkkää alla. Nyt ajattelin tehdä tuossa videon tuosta risukeittimestä, minkä hommasin muutama viikko takaperin, että minkälainen kampe se on ja miltä se on tunnustanut tällä muutama käyttökerran jälkeen. Lähdetäänpä katsomaan, minkälainen keiti on kyseessä. Eli kyseessä on tämmöinen Savota valmistama risukeiti. Savotaltahan on kolme eri mallia näitä, että on tämä pienin malli Happy Stove, sitten on siitä pikkusen isompi malli Grumpy Stove, ja sitten on tuo kaikista isoin malli on Big Bad Stove. Tämä on tosiaan tämä, mikä minulla on, niin on se pienin malli, eli Happy Stove. Hinta pyörii siinä jossakin. Voidaanpas tarkistaa tässä nopeasti. Hinta pyörii siinä jossakin vähän alle 30 ja 35 euron välillä tuo hintaseurannan mukaan. Myyntipakkaus on kutakuinkin tämän näköinen. Vihreä, 1000 deniiri, kordurapussi, tämmöinen lujaa pussukka. Ja mahtuu nätisti tuonne reisitaskuun ja tuossa onkin tuommoinen kahva, millä on sitten näppärä vetää se taskusta poikke. Hyvin pienne alla menevät. Jos ottaa tästä paketista mitat, niin tämä on semmoisen 14,5 kertaa 16 senttiä. Ja paino oli 280 grammaa tämän pussin kanssa, että ei tosi jonkkaan mikään raskas kannettava. Tämä läppä on kiinni velcro-kiinnityksellä, eli tämmöisellä tarranahakiinnityksellä. Täällä on löytyy sitten tuotetietolappu tuolta lukkee Happy Stove ja Made in Estonia. Ja sitten on pussin pesuohjeet. Pussin sisäpinta on tämmöistä kumimmasta materiaalia. Mitä sitten pussin sisältä löytyy? Siellähän on erinäisiä rosterilevyjä, jotka on vähän nokisia, kun on muutaman kerran tätä käyttänyt. Äsken yritin vähän huuhtaista näitä enimpiä nokia pois, niin sen takia on vähän kosteen näköisiä. Eli täällä on kolme identtistä levyä, mistä tulee keittimen sivuseinät. Sitten siellä on pohjalevy ja kaksi tämmöistä liuskaa, mistä tulee sitten kattilan kannattimet. Ja sitten siellä on vielä keittimen etuseinämä tämmönen iloisen näköinen vesseli, mistä se etukeiti on nimensä saanutkin. Tämä on hyvinkin simppeli kasata. Siellä on tämmöiset hahlot, mihinkä nämä levyt asettuu. Noin. Sitten laitetaan siihen tuo pohjalevy paikalle. Noin. Sitten väännetään tuo keittimen etulevy tähän paikalle. Tämä on ainut pala, minkä kanssa joutuu vähän kikkailemaan. Tai ei mikään iso vaiva tämä. Vähän tosiaan lämmöstä vääntyneet nämä levyt, mutta pikkusen kun taivuttelee paikalle, niin saa helposti sujahtaa. Siinäpä se on keitin kasassa ja sitten vielä tuohon nuo tuolla tavalla limittää ja asettuvat tuohon omille paikoille. Se on nopea kasata ja purkka. Sitten jos otetaan vielä valmiin keittimen mitat, niin korkeata täällä on 14 senttiä ja
halkasia on se kympin luokka. Joo. Joo. Lähdetäänpä keittämään aamukahvit. Joo, eli laitetaan pari tuota koivun pätkää tuonne. Sitten laitetaan vähän tuosta tuohta väliin. Ja tuosta tuota tulta perään. Sitten laitetaan tuo kattilan kannatin tuohon päälle, ja kun se syttyy, niin mulla on tässä Nokia-pannussa on 0,5 litraa vettä, niin otetaan tuossa vähän aikaa, että paljonko siinä kestää sitä kiehua. Hyvin nätti syttyvän, niin laitetaanpa tuo tuohon ja samalla napataan tuosta sitten sekuntikello kääntyy. No niin, nythän se kiehuu jo iloisesti sille. Joo, tuo ajanotto mulla ei oikein tuossa onnistunut, että sohlasin siitä jotenkin poikki sen ajanoton sitten kesken kaiken, mutta arviolta se alle 5 minuuttia meni, että oli tuo 0,5 litraa kiehuvata vettä valaaminen. Kyllä se tehokas keiti on. Joo, tosiaan omalla rahalla ostettu keiti, että ei ole mikään yhteistyö eikä maksettu mainos, niin kerron nyt sitten oman mielipiteen tästä keittimestä. Että on ollut kyllä tosi tyytyväinen itse tähän, että ei ole en löydä mitään miinuksia tästä keittimestä. On kyllä näppärä. Polttoainetta löytyy luonnosta, risuja, käpyjä ja kaikkea mitä tuonne maahan on pudonnut. Ja nopea kasata ja on tukeva keiti, että ei notku vaikka nakkaa tuohon täyden pannunkin päälle. Ainut mikä tämän käyttöön rajoittaa on tietysti tuo mehtäpalon varautus. Kun tämä rinnastetaan avotulle, niin sitä ei silloin mehtäpalan varoituksen aikaa saa käyttää. Muista risukeittimistä mulla ei ole kokemusta, mutta jos olette niin kuin suunnitellut ja joskus hommaatte risukeittimen, niin tässä on kyllä hyvä vaihtoehto tämä Savotan malli. Tulee varmasti olemaan itsellä paljon tuolla reissussa mukaan. Näin. Mutta kiitoksia, kun katsoitte videon, ja nähdään taas seuraavalla videolla sitten ja katsotaan, mitä sitten keksitään. Hei hei!